Ensimmäinen suomalaisampuja ja John Graham tulee vastaan, mikä on Villen ratkaisu. No! Kertaa huikeassa paikassa. Kärppä Lehtonen näyttää, että olet kärppää. Torjuu myöskin. Laita nyt häkkeen. Ei onnistukaan. Graham on maalilla. Mikä on Stemjakin ratkaisu? Vuotias Minnesolta hyökkääjä tulee sieltä ja Virki. Lähti aika hitaasti liikkeelle ja... Vittu kun tää on liian jännä. Tää on just niinku pitäisi. Vai se uusiksi tämä Farisei laukaus? Mitä? Täytyy sanoa suoraan, että nyt en tiedä, mutta seurataan tilanne kuitenkin. Mitä? Ja Kärppä Lehtonen on siellä uudelleen. Ja nyt sitten tilanne on tämä. Mitä? Luovo! Ruutu vastaan John Graham. Tekee lumpiratkaisen. Tiukat vedot. Tee häkki! Ei! Messinen Irakin vittu. Neljäs laukaus toistamiseen. Kessel siellä. Kessel Vittu! Siinä sulla on homma. Lehtinen teko. Tee! Nyt on Jere paikka iskeä. Vittu hieno! Laittaa holmoja saatana! Tuli!